Ihmiskeho on sähköinen kokonaisuus. Sen nopea viestintäjärjestelmä toimii sähkökemiallisesti. Haasteena on ollut kehittää laite kehon sähköisen tilan mittaamiseen. Luoda fysioterapeutin apuväline analysoimaan kehon terveydentilaa. PTC Vision 4100 vastaa tähän haasteeseen. Se on uuden sukupolven analysointi- ja hoitolaite fysioterapiaan ja kuntoutukseen. Mittaa, hoida, mittaa työskentelytapa paikantaa ongelman ja antaa selkeän palautteen. Tämä motivoi sekä asiakasta että terapeuttia. Kudoksen sähköisen tilan mittaus perustuu frekvenssianalyysimetodiin. Mittauksessa saatavat sensoriset ja motoriset vasteet tuottavat objektiivisen ja mittavan arvion kudoksen tilasta. Mittaustilanteessa asiakas on rentoutuneessa tilassa. Mittaus suoritetaan asiakkaan vaivan mukaan ranteista, nilkoista tai selästä. Asiakas rekisteröi kaukosäätimellä sensoriset tunto- ja kipuaistimukset. Fysioterapeutti havainnoi ja tallentaa motoriset lihassupistukset laitteelle. Mittauksessa saatavat vasteet tallentuvat taulukkona laitteen muistiin. Tulokset voidaan esittää myös graafisesti, vesikukka, vesipisara ja viivadiagrammeina. PTC Vision mittaa, hoida, mittaa täsmähoidolla parempiin tuloksiin. Arvion pohjalta määritellään sopiva hoitomuoto ja hoidon tavoite. Terapiajakson jälkeen mittaus uusitaan. Tervehtymisprosessi on helppo arvioida. Menetelmä on helppo, nopea ja tehokas. Se sopii kaikenlaisen fysioterapian tueksi ja sillä on laajat käyttöalueet hoidon ja terapian seurannassa. Se avaa kokonaan uuden näkökulman ja tuo laatua fysioterapiaan. Meillä Rokuan kuntokeskuksessa on käytetty PTC Vision analysointia 2 vuoden ajan niskahartia- ja selkäpotilaiden kuntoutuksen seurantaan. Kokemuksemme ovat ainoastaan positiivisia. Mittauksesta saatava nopea ja selkeä palaute lisää asiakkaiden kiinnostusta oman vaivansa paranemisessa. Asiakkaat ovat selkeästi innostuneempia tekemään kuntoutusohjelmaansa myös itsenäisesti. Suosittelen lämpimästi PTC Vision analyysimenetelmää kaikille fysioterapian ja kuntoutuksen ammattilaisille. PTC Vision mittaa, hoida, mittaa täsmähoidolla parempiin tuloksiin. PTC Vision. Uusi aika fysioterapiaan ja kuntoutukseen.